Morjesta vaan. Mä olen Jyrki Nurminen ja tää on mun ensimmäinen video. Tää on jännä juttu. Mä oon pitkään, oikeastaan en tiedä, 2-3 vuotta miettinyt, että olisi kiva tehdä videoita. Ja nimenomaan matkailuautossa asumisesta. Mä siis asun tässä matkailuautossa ympärivuotisesti. Olen asunut nyt kohta vuoden. Tämä auto on ollut mulla reilu 1,5 vuotta. Ja ajatus oli, että joo, että olisi kiva tehdä näitä videoita niin tästä asumisesta ja kaikesta touhusta, mitä tässä on. Mä oon siis ammatiltani palkkakuitin mukaan muusikko. Tutkintoa ei ole minkäänlaista, mutta olen tanssiorkesterin solisti. Jyrki Nurminen ja Sävel nimellä. Keikkaillaan ympäri Suomen tanssipaikkoja ja sitten aina välillä tuolla Itämeren Viking Linen ja Tallink Siljan risteilyaluksella myöskin. Joo. Ja se, että niinku mä oon nyt laistanut pitkään tätä tekemistä, niinku mä en sano aikaiseksi sitä oikein aloitettua ja miettinyt, että miten se on, että mä ehkä liiankin vaikeasti, että ei sitten niinku saas niinku tyrien, niin sanotusti, mutta parempihan näin se voisi, mitä tyneemmin varmaan tyri. Mutta joo, nyt viimeinkin mä sitten päätin alkaa nyt tekemään, ja se mikä tässä on niin ihan käsittämätöntä, että mä teen ensimmäisen videon kokkaamisesta matkailuautossa. Se on mikä on käsittämätöntä siinä on se, että mä en kokkaa. Mä oon tässä autossa tähän mennessä, niin mun ainoa kokkaaminen on ollut kananmunien keittäminen, ja muuten se on sitten tuolla mikroaaltouunilla einespitsojen ja muiden einesruokien lämmittämistä ollut. Että mä en kokkaa todellakaan ja nyt mä sitten kokkaan ja ensimmäisellä videollani, että tässä on niinku kaksi ihmettä tapahtuu samalla kertaa. Mitä mä nyt sitten kokkaan? Niin, soppaa. Mulla on tuolla voin ottaa esillekin. Mifu suikaletta, paprika chili, pari lodjuu näitä. Nämä pitäisi ilmeisesti kai niinku paistaa. Ja sitten heittää tonne sitten juuresten, perunan ja juuresten sekaan. Ei pitäisi tulla kauhean monimutkaista, mutta mahdollista se on tyriä tämäkin. Hommalla otetaan tietysti kupilla kahvia, minkä olen aamulla tähän termariin laittanut. Ja varma tapa vähentää kahvijuomista on keittää aamulla valmiiksi termariin, niin erittäin monesti ne jää jostain syystä vaan juomatta, että ne sitten on kylmänä, kun sitä kahvia alkaa tekee mieli. Muuten tulee sitten käytyä huoltoasemalla kahvilla useamman kerran päivässä. No. Sen verran mä laitan tänne vettä jo kiehumaan. No eihän se nyt vielä kiehu lähellekään. Mutta toivottavasti jossain vaiheessa sinnehän pitää tietenkin laittaa kauhean asiantuntevasti tässä kerran superkokkina. Mulla on täällä laakerilehtiä, maustepippuria ja kasvisliemikuutioita. Ja hetkinen, tässä oli mun mielestä jonkunnäköinen annostus. Näinkö ilman laseja? Otetaan muuten lisää vielä valoa tuolta. Noin. Muistaakseni se oli 0,5 litraa yksi. Oliko se sille? Eihän tästä mitään tule ilman laseja. Miksi tätä voisi zoomata? Voin mä tietysti ottaa lasitkin. Jossain se tuossa lukee. Käyttöohje. No niin, laita 1 kuutio 0,5 litraa. Mä heitin tonne vajaa 2 litraa vettä. Muistaakseni jossain olisi niin kuin suurin piirtein sanottu, että 2 litraa, mutta se tuntuu mun mielestä vähän överiltä. Ja perusteluni siihen, että tämä on toinen kerta, kun mä teen soppaa. Ja ekalla kerralla mulla oli sellainen 2 litran pieni kattila, no sehän osoittautui aivan liian pieneksi. Tuleeko mä siellä? Hetkinen. Eikä sinne nyt silloinkaan tullut 2 litraa vettä. Ei todellakaan. Oliko se litra? Oliko mulla nyt liikaa vettä suorastaan? Niin, mä voin nyt oikeastaan, voinhan mä googlettaa tällaista, ja nyt on sitten, kun alkaa tunari tekemään ruokaa. Me googletamme läppärillä.
Mifu keitto ohje. Tittili. Mifu karri keitto, Mifu juureskeitto. Täältä se löytyy. Ja 2 litraa vettä täällä sanotaan joo. Hyväksytään kaikki evästeet. Ja 2 kasvisliemikuutiota. No niin. Sillähän se selvisi. Kun katsoo ohjeet. RTFM. Kuuluu se lyhenne. En suomenna tässä tai esimais, mistä se tulee. Joo. Sitten taas paistilasta, millä mä tätä sekoitan, koska eihän mulla tietenkään mitään soppakauhaa ole. Se sinne saapi mennä. Ja. Itse asiassa katsotaan nyt sitä ohjetta vielä. Kun toppahousulakaan tekee ruokaa, niin sellaista se on. Kiehauta isossa kattilassa vesi, laakerin lehdet, kasvisliemikuutiot ja kurkuma. No kurkuma mulle ei oo. Kuoriperunat, porkkanat, palsterakka, sipuli, suikaloa, dippadai. Joo, elikkä joo. Mä heitän sinne tämmösen kasvis fondue chef. Tälle ehkä näkyy paremmin. Tämmösen joukkoon. En tiedä, mitä tästä nyt sitten joku ruoanlaiton asiantuntija sanoo, mutta sinne se menee. No, tarvitaan siihenkin pieni lusikka. Ujostelee tuolla. Oh, no sinne se meni ja ampui sormille kuumat kädet. Turvallista. Joo, no niin. Ja tässähän meni heti kätevästi, että tää on se tohon kattilan kylkeen tää mun tyhmä minikrippussiin se suli, mutta onneksi se vaan osui tuohon kylkeen, ei varsinaisesti liekkiin, se ei sitten nyt palamaan, se vaan suli. Vahvalla pohjalla tää on nyt kun Nurminen kokkaa. Heitetään se vaikka tonne. No niin. Joo, sitten varmaan ei ole haitaksi vaikka näitäkin heittää jo tässä vaiheessa tonne, luulen. 3, 6, 7, en tiedä, 8, pittiriin. Siellä on ne, eli kasvisliemikuutiot, mustaa pippuria, fondue chef, joo, ja laakerin lehtiä, joo. Heitetään nekin nyt sitten sinne. Laitetaan nyt sitten vaikka 2, 3. Olkoon 3. Joo. Tittiri. Ja sen takia nämä mulla näissä minikrippusseissa, että kun täällä autossa on, mullahan on täällä lämpöt läpi vuoden ihan kaikkina aikoina. Et sinällään täällä nyt ei kosteutta pitäisi olla, mutta kuitenkin tämmönenkin kaappi, niin se ei sillä lailla, siellä ei sellaista lämmitystä oo, niin sen kosteuden takia. Otetaan nyt se sulanut pussi. Tätä itse asiassa toinen ehjä pussi. Yhdessä pussi sekin. Otetaan sinne toi. Niin sen takia nyt sitten, ettei nää nyt sitten vielä kosteutta tuo kerää itteensä, niin ajattelin, että säilytän niitä varmuuden vuoksi näissä pusseissa. Ja sitten tossa oli nyt vielä sulanut pussi, toimiiks tää nyt enää? Ehkä se ei toimi. Eihän tää tämän näköinen enää, tähän löytyy lisää täältä. Joo. Sinne meni kasvisliemikuutiot. Jees. Siellähän ne. Ja niin kuin sanoin, niin tää on nyt niinku toinen kerta, kun mä teen keittoa. Ensimmäisellä kerralla mä ostin keittoparnoita pussia, isoja porkkanoita pussia.
kuorin ne, niistä tulee tietysti hirveä määrä silppua, tohonhan ne altaaseen menee. Ja tota noin, tulppa siellä ja sitten niitä kauhoa roskiin ja muuta, mutta nämä tilat kun on pieniä, allas on pieniä, vettäkin on rajallisesti, no on sitä nyt 100 litraa puhdasta vettä, jos tankit on täynnä, mutta kuitenkin niin ei ole tarkoitus joka päivä kuitenkaan aina hakea uusia vesiä, niin siis sen takia koottaa sitä säästää. Mä käytän tällaista pullovettä juomavetenä, talousvetenä. Ja sitten noita tankkivesiä sitten tiskaamiseen, peseytymiseen, sen semmosia. Mutta kahvit ja muut kaikki aina keittelen tuossa pullovedestä. Ja kahvin keitin, täällä on ihan normaali kahvin keitin mulla, eli inverteristä tulee virtaa, että ihan tavalliset kodinkoneet tarvittaessa toimii. Joo. Kuorin niitä. Tuli hirveästi silppua. Menehän siinä aikaa. Ja muutenkin ja tottunut vähän tumpelosiin touhussa. Niin tietenkin sitten heti tuli mieleen, että no millä tästä voidaan luistaa. Peipiporkkanoita. Tällä kertaa valmiita pieniä pylpyröitä sen kun kippaa joukkoon. Ei tarvitse kuoria, ei tarvitse pilkkoa. Ja mummon keitin perunat valmiiksi esikeitetyt. Sanotaan, että valmiina 4-5 minuuttia kun kiehauttaa. Sopivan kokoisia, ei tarvitse kuoria, ei tarvitse pilkkoa. Yes. Laiskalle ihan ykköshyvä ja sitten ylipäätänsä tämmöisiin pieniin tiloihin, missä nyt niin kuin sanoin, niin ei ole ihan samanlaiset olosuhteet toimia kuin normikeittiössä. Joo, sitten. Mitäs sitten se mifu ilmeisesti paistaa? No siinähän sitten onkin, en tiedä kuka tekemistä, kun paistinpannu on tällainen pieni postimerkki. Nyt tässä kohtaa niin laitan toisen levyn päälle. Jahas. Sepä ei mene nakkaan. No nyt se jäi päälle. No niin. Siinä on aika onneton tuo liekki, mutta kaipa se siinä. Laitetaan kattila päälle. Ja luomu kirnuttu voi paistamiseen. Tittidiin. Veitsi. Noin. Noin. Sitten mipu. Mitäs täällä sanotaan? 4-5 annosta yhdessä. Vastin 2 tohon soppaan. Joo. Katsotaan. Tämän näköistä tuotetta. Joo. Ihan ok makusta. Tai en tiedä, pitääkö näitä erikseen vielä jotenkin. Kyllähän näissä pitäisi olla chilipaprika mausteet mukana käsittääkseni. Mutta se mitä olen syönyt jossain ravintolassa tai näin, niin tänään viimeksi niin söin ABC:llä lounaan, niin siellä oli joku mikukasvis tässä, että joo, sinne se meni. Ehkä ne tohon yksi annos mahtuu tohon pannulle just ja just. Joo, tää on yksi paketillinen. Sellaista. Taas roskat vaikka tonne. Katsotaan. Pystynkö mä tyrimään tämän? Todennäköisesti. Tää mun autohan siis tää on talviasuuttavaksi vallan mainio siinä mielessä, että täällä on nestekiertoinen lattialämmitys ja nestekiertoiset
lämmitysbatterit. Eli vaikka talvella olisi kokeillaan heittää. Vaikka talvella olisi 30 pakkasta, niin täällä sisällä on kyllä tasaisen lämmin niin paljon kuin haluaa. Et siinä mielessä ei tarvitse palella, ei ole vetoja, ei ole mitään semmoista. Totta kai mulla on tuolla ohjaamon puolella sitten sellainen lämpöpeitto, mikä nepparilla kiinnitetään tuohon, ettei ovista ja ohikoteloista ja tuulilasista ja sivuikkunoista niin kylmää tue. Ja se myöskin sitten tarvittaessa kesällä niin, että pitää kuumaa pois, jos nyt oikein aurinko porottaa. Kato, noin monta heittoa ja yhtä ei ole vielä mennyt tuonne liehden ympäristöön. Otetaan tuolta. Tämmönen maanmainio pahvilautanen, mihin mä voin sitten niitä laitella, kun ne valmistuu. Oho, no, lähes ensimmäinen pöydälle. Joo. Kyllä mä lähtisin siitä, että mä kaksi pakettia tuohon keittoon nyt laitan, koska se tulee mun mielestä vähän turhan valio, jos siellä on vaan perunaa kasviskeittojuureksia ja yksi paketille noita, niin sehän on vähän vettä ja muutama sattuma. Joo. Yöpymiset tällä autolla, niin en ole missään leirintäalueella koskaan ollut. Mä suosin niitä niin sanotusti puskaparkkeja. Eli kesällä löytyy P-paikkoja tuolta valtateiden varsilta, järven rannasta, mahtavia maisemia, auringonlaskuja, järvin rannassa, niin kuin sanotaan, parhaimmillaan kun avaa toven, niin siitä on 2 metriä aallopliplatteja siihen ja mahtava tulenpunainen tai oranssi toi auringon lasku, mitä saa katsella. Joo, talvella. No, voisi sitä edelleenkin mennä sellaisiin paikkoihin, mutta enemmikseen tulee talvella kyllä oltua sitten jossain tällaisessa niin urbaanimmassa ympäristössä. Jonkun huoltoaseman tai ison kauppakeskuksen isolla parkkialueella tai näin. Missä nyt on palveluita lähellä, varsinkin jos huoltamo on ympäri vuorokauden auki ja näin. Yötyöläisenä voi sanoa ilta kautta yötyöläisenä, kun keikat on yleensä illalla ja myöhään niin, ja yöllä ajellaan, niin tämä unirytmikin on semmoinen, että tulee myöhään yöllä tai aamuyöllä käytyy nukkumaan, sitten tulee nukuttua vähän pidempään, jos ei ole pakko herätä sitten aikaisemmin. Joo, niin markettien pihossa, huoltoasemien pihossa tämmöisessä, jossain siellä parkkialueen takakulmauksessa sillä lailla nyt yleensä yritän olla, ettei sitten niin sanotusti prime asiakaspaikkoja vielä oven edestä, niin kuin vaan jostain sieltä kauempaa. Siellä sitten tulee majaltua. Ja sitten näitä matkailuautossa asujia, niin niitä on itse asiassa yllättävän monia tässäkin. Mä oon nyt Lahdessa, Lahdesta kotoisin olen, niin tässäkin alueella niin on useita, jotka asuu matkailuautossa ja on sitten osan heistä tutustunut. Enempi tai vähempi. Ollaan käyty huoltoasemilla kahvilla ja höpötelty ja saattu mennä niin kuin sitten samoille mestoillekin suurin piirtein sitten kesällä niin kuin iltaa istumaan tai näin. Se on selkeästi niin kuin lisääntyvä trendi, niin kuin, että matkailuautossa enempi ihmiset asuu. Tai no niin, matkailuautossa tai retkeilyautossa tai asuntovaunussa. Ja siis tuollahan huolella karavan alueella, niin kuin vaikka Messiläslahdessa, niin siellä on sitten näitä kausipaikkoja, missä ihmiset asuu ihan siinä samalla, niin on sama paikka ympäri vuoden. Ja siitä sitten liikutaan henkilöautolla kaupunkiin töihin tai niin poispäin. Ja, että siellä on sitten paljon näitä ympäri vuoden asujia. Joo. Niin kuin sanoin, niin tuossa on 100 litraa on puhdasta vettä tankeissa ja tietenkin sitten on harmaa vesitankki saman kokoinen myöskin, että mahtuu likaset sinne. Niin, ja vessan
tää kasettisäiliö on 19 litraa. Niin. Nää alkaas ehkä, en tiedä, ole mun käsityksen mukaan kenties. Toi kiehuu tuolla. Laitaan sinne tota. Keittojuureksi ja kaksi pientä pussia joukkoon. Otetaan noin nyt tohon. Luotetaan, että ne on nyt valmiita. Toi tossa hetken. Ja nämä kippaan tuonne. Tällä kertaa ei palovammoja, ei roiskunut. Tota mä voin heittää tonne altaaseen, koska se sulaa. Se on kuuma tota paistinpannu. Toppahousu kokkaa. Ai nyt ampu. Nyt ampuu tota roiskeita käsille. Palovammoja. Oh. Noin, ne on siellä. Ja. Laitetaan sinne porkkanatkin. Perunaita mä en laita, koska ne oli esikeitetty. Ja niin mun logiikan mukaan, niin ei kannata laittaa vasta kun sit ihan lopuksi. Niin 4-5 minuuttia keittoa riittää niille. Niin. Sitten tulee liikaa keitetty, jos ne heittää tässä vaiheessa. Noin. Pitäisikö mun tässä nyt tehdä jotakin varovaa? Ei tää tästä kyllä paljon parane. Tuolla on liekit ja kaikkea. Nyt mä tuli kuumista noista valurauta kehikoista otan kiinni. Ihan jees. No. Seuraavalla keikalla sitten kädet paketissa. Kaikki palaneena. Toivottavasti ei. No siellä. No. Sitten. Ah, tääkin on vähän kuuma. Joo, ihan jees. Vähän tosta voita. No, sitten seuraava mikupaketti auki. Sieltä esille noin. Justiinsa olen kyllä puhdistanut edellisten kokkausten jäljiltä on tuolta pyyhkinyt puhtaaksi. Se ei tee haittaa, vaikka niitä siltä kaivelee takaisin käyttöön tipahtaneita. Voita ei tarvi. Se saa mennä tonne. Sitten voit tota, tuohonhan tuli sitten sulaa voita pitkin pöytää. Kädellästi äskeisestä jostain pienistä. Noin. Pois pyytti. Joo. Joo, no niin. Yksi lens. Takas kyytiin. Mihinkäs mä täskä jäin? Niin. 100 litran vesitankki. Siitä suurin piirtein, sanotaan 2 kertaa viikossa, tarvii käydä vesiä tyhjentämässä, täyttämässä, jos niinku tässä kuitenkin suihkussa käy ja tiskaa astioita ja niin pois päin ja käsiä pesee hampaita ja sillä lailla, niin kyllä sitä menee. Tää on siis yhden hengen jutuillaan. Sitten jos on 2 henkeä, sitten jotenkin käytännössä puolittuu. Mutta no kyllä kolme päivää niin pärjäilee kyllä. Siinä ei kuitenkin sitten jo käymään nopeasti suihkussa 2 ihmistä. Ja. Tiskailee ja pesee käsiä niin poispäin, että ei se ihan silleen niin usein tarvitse käydä. Ja huoltoasemilta noista pisteistä saa yleensä ilmaiset vedet. Joissain maksaa septipisteet, eli vessan tyhjennykset, vesien tyhjennykset, niin saattaa joissain paikoissa maksaa. Monissa paikoissa on ilmasta. Ja se on tietysti mahtava juttu. Näin kun tässä asuu, niin
ettei siitä tulisi hirveästi kustannuksia lisää, kun tämä asumismuotona ei ole kuitenkaan mikään kaikista halvin ratkaisu, että jos ajatellaan näin, että matkailuauto, vakuutukset, kaskoineen ja muineen vähentelee tonnia vuodessa, auton käyttöverot ja mitä kaikkea niitä on, niin melkein mennään siellä lähelle toista tonnia, ei nyt ihan, mutta kuitenkin. No sitten, koska ei mulla niinku tämmöisiä rahoja missään tilillä makaile, niin tää on osamaksulla ostettu, niin niihin lyhennyksiin menee pitkälti 1700 kuukaudessa. Ja talviaikaan kaasua, millä lämmitetään nestekiertoisia pattereita ja lattialämmityksiä ja muita, niin lämmitykseen, jääkaappiin ja tähän kokkaamiseen, niin kaasua menee suurin piirtein, voi sanoa, että 3 päivää ja pullo, jos se maksaa noin 30, niin karkeasti saattaa 10 päivässä, eli 300 kuussa. Niin. Kaikki kun laskee yhteen, niin kyllähän tää niinku monta euroa kuukaudessa haukkaa, mutta sitten taas vastineeksi, niin mitä mä oon tästä saanut, on ehdottomasti se, että koska mä olen matkatyössä, me mennään keikoilla ympäri Suomea. Oli aikaisemmin paljon sellaisia viikkoja ja öitä, että mä ajoin esimerkiksi tunnin yöllä. Keikka-auto tuli Riihimäelle. Ajoin Riihimäeltä Lahteen nukkumaan. Että mä heräsin sitten ja ajoin taas uudestaan Riihimäelle keikka-auton kyytiin ja taas mentiin. Näin saattaa mennä monta vuorokautta putkeen. Eli mä ajoin 2 tuntia päivässä vaan sen takia, että mä käyn kotona nukkumassa. Ja tässä nyt se ajaminen, se jää pois kokonaan. Että ei tarvitse välttämättä lähteä mihinkään ajamaan. Sitten keikka-autosta kun jää pois, niin mä oon saman tiedä vaikka tähän nukkumaan. Toki mä tällä kuljen myös itse jonkun verran keikoilla ihan suoraan, jos ne on sopivalla etäisyydellä, niin tulen tällä paikan päällä. Mutta aika paljon keikka-autossa kyydissä mennään koko porukka. Joo. Niin, on saanut paremmin tietysti nukuttua, enemmän nukuttua, levättyä. Ääni on silloin paremmassa kondiksessa totta kai, mitä paremmin saa levättyä. Mä laulan joka ilta 4 setissä. En nyt kaikkia kappaleita kuitenkaan, siellä on osa instrumentaalia muutakin laulettavaa, mutta laulajaa, mutta kuitenkin niin joka setissä sanotaan nyt, että vaikka 35 laulua illassa tulee helposti. Ja kesäaikaa, jos mennään 6 päivää viikossa peräkkäin niin, ja 1 päivänä väliin kiireisimmillään, niin on siinä laulamista, että silloin on se lepo on kyllä ihan tarpeen. Olisikohan tää nyt kans ready? Ehkä. Nyt mä lyön ton vasemmanpuoleisen säppiin. Ja sitten siirrän tuon tuohon. Olkoon se siinä. Ne saa olla vaikka siinä. Joo. Mites sitten? Onks mä nyt muistanut tällä kertaa kaiken? Ekalla kerralla kun mä tein sit soppa, niin mun ohjeen sen fondue chef, mikä se nyt olikaan, sellaisen kasvishyytelyn liemen kokonaan. Ja sit mä jälkikäteen sitten keitin pikkasen lisää vettä, sekoitin sen sinne, sulatin ja sitten sotkin siihen joukkoon. Mä ajattelin, että no kai se menee näinkin, en tiedä. Mut. Siinähän ne sekoitetaan nyt tätäkin. Ehkä nämä porkkanat nyt sit kuitenkin, vaikka nämä on babyporkkanat, niin en tiedä. Onhan ne isohkoja. Kaipa ne siellä sitten pehmenee. Joo. Ei mun vastuuta nyt vielä. Noin. Sen se tekee. Joo. Niin. Niin, olen siis saanut paremmin nukuttua,
sitten tykkään tästä asumismuodosta ihan hitosti. En vaihtaisi takas tavalliseen asumismuotoon. Että tässä on hienoa, että maisemat muuttuu ja kesällä varsinkin niin ihan mielettömän upeita paikkoja, mihin voi mennä. Ja talvellakin, niin siis tässä on tavallaan niin kuin sellainen sosiaalisuus, että vaikka nyt ei varsinaisesti ihmisten kanssa niin kuin sillä lailla höpöttelisi ja olisi tekemisissä, mutta se, että sä voit mennä niiden niin kuin ihmisten äärelle just vaikka johonkin huoltoasemalle tai näin, niin että sä näet sitä elämää koko aikasi joka puolelle, niin se on ihan eri asia olla semmosessa kuin sitten toisessa niin kuin perälähiön niin kuin kerrostalon yksiössä siellä jonkun kuusimetsän vieressä niin kuin, siellä sä oot oikeasti sit niin kuin vähän niin kuin yksin, siellä ei tapahdu mitään, sieltä on vaikeampi lähteä mihinkään ja sit kun sä lähet niin sit sä oot jollain vehkeellä liikenteessä, oli sitten bussi tai auto tai mikä tahansa, niin siinä on oma vaivansa. Mutta tässä niin, jos tulee nälkä, mut ottaa jääkaapista ruokaa tai tehdä tässä jotain, tai voit mennä siihen huoltoasemalle syömään. Ja jos käy väsyttää, niin voit ottaa vaikka torkut. Jos on, niin kun haluaa katsella ihmisiä elämää, niin sen kun vaan katselee ikkunasta pihalle tai lähtee itsekin käppäilemään sinne. Et silleen mä näen, että tää on tosi hyvä ratkaisu myöskin sen takia, että kivoja paikkoja, kivoja ihmisiä, vaikka olisikin omissa oloissa, niin silti on tavallaan sosiaalinen. Jep. Se on siinä. Mitäs tää nyt? Oliks mulla muuta tänne? Ei. Ei oo. Näihin kuvia tunnelmiin. Joo. Mitäs täällä sanottiin täällä ohjeessa? Palsternakkaa, kaalia olisi tungettu tänne. Sipuli. No sipula sulla ihan jees. No. Mut. Ei oo. Keittojuureksi laitoin. Laakerilehdet on. Kasvislimikuutiot on. Joo. Perunat on tossa kohta, kun oli esikeitettyjä, niin laitan ne vasta ihan loppumetreillä. Homma on hoidossa. Joo. Sen se tekee. Hei. Kylmää kahvia. Noin. Jes, nyt tää rupes kiehumaan. Hyvä. Saa ne porkkanat sitten kypsyväkseen. Mä luulen, että noita ei nyt hirveästi voi niinku äkkiseltään ylikeittää noita osastoja. Niin mä annan niitten tos nyt jonkun aikaa vielä kiehua ennen kuin mä sitten heitän noi perunat sinne ja noin mifut lopuksi. Joo. Sen minä teen. Maistahan tietysti pitäisi, niinhän sitä sanotaan, että maista. En ole maistanut kertoa, pitäisikö mun maistaa. Nyt ei ole nälkä. Niin eihän sitä nyt maistellakaan nälkäänsä vaan niin kuin, että onko se makua, mutta joo. Niin, no mitäs sitten, jos todennäköisesti siitä, jos mä jotain kaipaan lisää makua, mitä mä teen? Heitäks mä lisää kasvisen kuutiota vai sellasen fondue chiffin vai en mä pitäisi alkaa suolaa mättää sinne, maistetaan tätä. En tiedä. Pitäisikö laittaa näihin suolaa? Ehkä. Ehkä mä vähän laitan.
Noin. Ja nyt siellä sitten joku terveysihminen kattoi, että ei herran jestas, tommonen määrä suolaa. No sen mä nyt tein. Joo. No mä en tiedä, onko se nyt mitään. No kai ne tossa nyt ehkä imeytyy noihin, kun ne tossa itsekseen vähän on. Ehkä. Mut. Niin. Jos tuo liemi on sitten hirveän suolasta tai mausteesta, nythän toi menee sitten läheksi. Toppa hosokokka. Joo. Mut hei, mahtavaa. Toistaiseksi ei mitään muuta kuin nuo pakkausjätteet. Ei ole tarvinnut kuoria. Ja niitä kuorimajätteitä tässä niinku alkaa sitten hämmentelee joka suuntaan ja kaapimaan tuolta altaasta ja joo. Näin tää on paljon helpompaa. Lämmityksestä vielä se, että mä sanon, että kympillä menee kaasua talviaikaan. Kesällä tietenkään ei mene sitten juuri ollenkaan kaasua. Mulla on aurinkopaneeli tossa, 160 wattia muistaakseni, niin kesäaikaan, keväästä syksyyn pärjää täysin sillä. Ei tarvi mennä mihinkään sähkötolppiin hakemaan lisävirtaa. Mutta tota, no niin, nyt ollaan marraskuussa tässä kohtaa, niin nyt ei enää aurinkopaneelista hirveästi niinku apuja ole, kun päivät on tässä se harmaata lähinnä. Niin sit pitää mennä sähkötolppaan. Sähkötolppa maksaa tuossa tota noin, Lahden Kärkkäisen pihalla niin 8 € euron varausmaksu. Se on hyvä hinta. Jostain paikoista saa vielä vitosellakin yön. Monessa paikoissa 10 yö. Sitten jos menee yli sen, niin se on semmoinen kyllä sit sylettää periaatteesta jo, että ei viitti maksaa kyllä niin kuin yli 10 vuorokaus pelkästä sähköstä. Joo. Et sit tavallaan jos sanoo, että kolme vuorokautta kestää kaasupullo ja se maksaa 30, sit sä menet sähkötolppaan, se maksaa 10. Se on suht sama. Erona siinä on sit se tietenkin, että silloin ei mene kaasuun lämmitykseen, koska sähkövastuksen voi laittaa päälle. Ja sitten voi ladata kaikkia kamoja, käyttää mikroaaltouunia niin paljon kuin lystää ja pitää valoja päällä. Nää LED-valot ei muutenkaan hirveästi kyllä virtaa vielä, mutta ei tarvi sitten niinku sen kummemminkaan miettimään virransäästöä. Sit voi olla niinku ihan sillä lailla huolettomasti. Ei tarkoita sitä, että pitäisi kaikki alkaa tuhlaamaan, ei missään nimessä. Mutta siis silleen, että ei nyt tarvi alkaa sniiduilla sen sähkön käytön kanssa. Joo. Ja tosta tietysti kokeillakin, että mitenkään nää tota... Kauankohan näet on kiehunut. Toppahousu kokkaa, ei mitään ajanottoa mistään. Mutu tuntumalla mennään ja katsotaan mihin päädytään tuurilla. Joo, jos mä heitän nyt tota nämä nyt on nyt jo. Mummo hoitaa. Toistaiseksi ei palavammoja. Noin. Yeah. Ne on siellä. Kai mä sitten heitän nää mifutkin saman tien sinne. Noin. Tittidi. Kansi päällä. No ehkä mä sekoitan vähän. No nyt on soppa. Toivottavasti tää nyt oikeesti on jollain tavalla syötäväksi kelpaavaa. Mä ajattelin nyt ihan syötäväksi kelpaavaa, mutta siis et se maistuu se testi jollekin kohtuulliselle. Tässä nyt tarvii puoliväkisen irvistellä ja syödä. Joo. Sitten. Koska samasta syystä kuin nämä kuorimishommat ja muuta, että koittaa välttää kaikkea sellaisia juttuja pienissä tiloissa ja vähän tiskivettä ja niin muuta käytettävissä, niin
niin tiskauksen välttämiseksi tämmöinen kehitelmä. Fredmanin pakastepusseja. Nämä pitäisi olla mitä pakasta, lämmitä, käytä, mitä vie. Joku semmonen mikroaalton uunin kestävä kuitenkin on se pääasia, että pitäisi kestää mikroaaltouunissa sulatusta, lämmitystä. Niin. Okei. Joku voi sanoa, että joo, muovietettä ja niin poispäin. Ja senkin paskiainen, kun tulee kuormitusta luonnolle. Okei. Käsi pystyy siitä, että joo, se ei ole kiva juttu. Se ei ole kiva juttu se, mutta idea siinä, että tähän kun annostelee sopivan soppa-annoksen, solmu päälle, sitten varmuuden vuoksi vähän jämäkämpi suljettava uudelleen käytettävä minikruppussi, tai roski. Sitten se sinne tähän joku varmistukseksi, koska tää on niin ohut, että tää menee puhki helposti. Noin, kiinni, siellä on soppa-annos. Ja sitten kun syö, mihin mä sen laitoin? Tänne mä sen laitoin. Tämmöset ostin tosta Kärkkäiseltä, maksaa 2,5 €. Tämmönen säilytysasia, 0,6 litraa, 6 desiä. Niin. Sitten kun syö, niin puhdas pussi. Se menee tuohon. Noin. Siinä on puhdas pussi. Sitten otetaan täältä kuvitteellinen soppa-annos. Solmu auki tai leikataan poikki. Tyhjennetään se tonne, lämmitetään mikrossa, syödään ja sitten otetaan lopuksi tämä pussi ja sitten se alkuperäinen soppapussi. Noin, solmu kiinni ja roskiin, ei tiskiä. Se on oleellinen homma ja varsinkin nyt sitten tonne keikkareissulle, keikka-autoon, meillä on sielläkin mikroaaltouuni käytettävissä, niin sinne voi ottaa ruoka-annoksia tällä tavalla mukaan ja just se, että ei siellä ole minkäännäköistä mahdollisuutta tiskata, niin tällä keinoin niin sitten ei tarvitse niitä likaisia kippoja sitten siellä auton nurkissa sitten pyöriä ja sotkemassa paikkoja, vaan tää pysyy puhtaana ja nää sitten vaan huoltoaseman roskikseen. Semmonen helpotus. Joo, ei ole kaikista luontoystävällinen, pahoitteluni siitä, mutta ehkä se ajatus siitä, että jos mä ennen ajoin, tehdään nyt tänä vuonna 150 keikkaa, ja se mä ennen ajoin, vaikka sitten aina yritetään yleensä tulla sieltä niinku yöksi niin sanotusti kotiin, jos ei, jos niinku on vaan järkevää, että ei ole niin kaukana se keikkapaikka ja seuraava sitten kanssa siellä, että kannattaa yöpyä reissun päällä, niin tullaan yleensä kotiin, niin sanotaan, että jos sitten niinku 100 vuorokautta, 100 keikkaa vuodessa mä ajoin ennen Riihimäeltä Lahteen ja taas Lahdesta Riihimäelle uudestaan keikalle. Kaikki se ajelu nyt sitten tavallaan jää tästä niin kuin enemmän tai vähemmän pois. Kun mä asun tässä, niin ehkä mä sillä polttoainesäästöllä ja muulla saan luvan heittää näitä muovipusseja nyt sitten tällä lailla roskiin, kun syön, jotta ei tule tiskiä. Please. Siististä ja roskista tulee muuten mieleeni noin huoltoasemien septipisteet, tai missä nyt näitä onkin, että voi käydä tyhjentämässä harmaa vesiä, ottamassa tuoretta vettä säiliöön ja
myöskin sitten tyhjentämässä kasettivessaan sellaiseen viemäripisteeseen, niin käsittämätöntä on se, miten niinku siellä jotkut niinku ihan niinku sikailee, niinku sotkee. En pysty niinku ymmärtämään, että onko se joku tämmöinen ajatus, että jos on vaikka ABC-asemaa, että tämä on joku iso ketju, niin tämä on niinku vähän niinku kasvoton mesta ja täällä ei ole mitään väliä, miten käyttäytyy, mutta hittolainen, siellä on niinku ihan tavallisia samanlaisia ihmisiä töissä sielläkin, jotka joutuu sitten niitä paskoja ja niinku roskia sieltä keräilemään ja setvimään niitä rikottuja juttuja ja muita, niin oikeasti pitäkää, käyttäytykää nyt ihmiset kaikki niinku niissä paikoissa. Ihan siis ihan kuin huoltoaseman vessassakin. En pysty ymmärtämään, että sielläkin on niinku välillä niinku pisuaari ja välillä sellainen, niinku, sellainen näkösuoja ja sellainen levy, niin siitä vaan kiinni ja vedetty ihan paskaksi. Ei mitään järkeä. Miksi? Sitten kohta niitä palveluita ei ole. Laitetaan asemia yöllä kiinni ja kaikki muuttuu maksulliseksi ja niin poispäin. Niin varsinkin nyt sitten tällaisille, jotka sitten niinku oikeasti tarvii paljon. Jotka asuvat autoissa tai muissa, niin se on sitten niinku tosi kurja sitten vielä havaita, niinku, että tällaisia palveluita ei osata arvostaa, vaan sikaillaan siellä. Se on harmillista. Joo. Siinä se kiehuu ja porisee. Olisikohan se kohta valmis? Ei aavistustakaan. Normaalistihan vissi, jos niinku perunoita keitettäisiin ihan niinku kokonaisia perunoita, niin se on joku 20 minuuttia, 30 minuuttia, kun ne on niinku kypsiä, niitä jo kokeillaan haarukoilla. Mulla oli valmiiksi pieniä palasia, noin mummon valmiit keitinperunat. Siinä nyt hirveästi niinku, kun luulisi, että ne kauan menee, että ne kypsyy. Muista tietysti kokeilla, mutta ei. En mä jaksa. Se on sitten seuraava kehityskohde, että mä alan niinku maistelemaan ja tsekkailemaan, mitä mä teen. Nyt mennään vaan tuurilla ja toivomalla. Joo. Ehkä sitten kun se maistuu tarpeeksi surkealta, niin se on sitten seuraava kehityskohde, että yrittää tehdä maistuvampaa ruokaa. Tässä on jo mahtava parannus, hei, ylipäätään, että mä teen ruokaa. Mä en oo tässä, niin kuin sanoin tuossa alussa, että mä en oo kertaakaan tässä ennen tätä viikosta ekaa kertaa, niin en mä kokannut mitään. Tää on nyt toinen kerta. Ja nyt mä teen sitten vielä video. Ja mun ensimmäisen video. Toivottavasti tästäkin olette armollisia. Että saattaa olla vähän rönsyilevää ja hapuilevaa, mutta ehkä nekin ajan kanssa paranee. Joo, ja jos oikeesti niin kun tikkaatte näistä videoista tai vaihtoehtoisesti, jos se ärsyttää niin paljon, että haluat nähdä toistekin, että mitä hittoa, niin tilatkaa kanavaa, laittakaa palautetta, tykätkää mitä tahansa merkiksi, että niin kun, lisää olisi suotavaa saada, niin sitten se ehkä kannustaa myöskin tekemään näitä juttuja. Ja aihepiirit voi myöskin vaihdella sitten ajan kanssa ihan laidasta laitaan. Mutta ajattelin lähinnä esimerkiksi tästä matkailuautoasumisesta ja tähän liittyvistä asioista ja keikkailusta miksei, keikkamatkoista, niin kaikesta semmoista sitten tehdä videoita jaksamisen mukaan. Nyt se kiehuu. Joo. No jos mä nyt vielä muutama minuutin annan sen kiehua, sit se on siinä, sit saa jäähtyä. Sit mä paketan sen noihin, pussitan sen noihin litran pusseihin ja solmut kiinni ja minigripit päälle. No mä en tee minigrippejä, eli jotain chip-päkkejä. Rainbow Zip-backs. Eli S-ryhmän kaupasta, josta nyt tänäänhän oli itse asiassa lehdessä maininta, että Rainbow-tuotemerkki lopetetaan ja tilalle tulee Coop, COOP, Coop.
Ja itse asiassa mulla onkin tuossa kreikkalainen salaatti, joka oli Coopin tuotemerkin alla tuossa jääkaapissa. Onnes vois päivä muuta on. Eihän mä nyt näe. Näähän mä. Joko se on mennyt vanhaksi? No se pitäisi tänään syödä. Ehkä minä siis sen tänään illalla syön. Mutta en nyt. Joo. Tässä on vähän pienetä kaasua. Kaasuhellasta on se hyvä puoli, että se pystyy aika tarkasti säätelemään, että paljonko se antaa tehoa ja niin poispäin. Ja niinhän ne sanoo, että kaasu on paras. Ja että kaikki suuret kokit ja muut tekee kaasulla. No, niin. Ei siitä nyt sen enempää. Mut hei, mahtavaa. Safkat on tehty ja mulla ei tässä roskia yhtään. Jos oven roskiksen päällä on pieni keko, mutta täytyy kohta laittaa ne pieneen pussiin ja kiikuttaa ulos roskikseen. Joo. Tää oli liku easyä. Yllättävän easyä. Toivottavasti tämä nyt oikeasti vaan maistuu jollekin. Olisikohan se nyt siinä jo? Let's see. Siinä on peruna. Se on ainakin sopivan pehmeä. Porkkana. Porkkana ehkä eniten askarruttaa. Saanko mä siihen upotettua tätä? Hei! Kohtuullisen pehmeä sekin. Olkot siinä. Joo. Kaasut poikki. Se on valmis. Tiskiä. Peitsi, haarukka, lusikka, paistinlasta, pieni paistinpannu. Kattila ja kansi. Ei paha. Ei paha. Ja kuten sanottua, jos vähänkään nyt tikkasit, jaksoit katsella tämän loppuun, haluat lisää erilaisia videoita eri aiheesta, please, paina tykkää, paina tilaa kanavaa, missä pääsit nyt sit onkaan. Joku ammattilainen videon tekijä, että se heti, kun mä näytän sen. Toho. Niin se on tossa. Ehkä. En tiedä. Aivan sama. Kyllä sä löydät sen merkin sieltä, jos haluat. Tilaa kanavaa. Laita palautetta. Tykkää. Joo. Kaikkea. Kommentoi. Niin. Koitan tehdä näitä lisää. Vaihdella eri aiheita. Opetella tekemään näitä paremmin, lyhyemmin, järkevämmin. Kaikkea sitä. Tää oli nyt ensimmäinen. Ole armollinen. Kiitos, kun katsoit. Moikka.